Tervetuloa kuuntelemaan Pohjasta pintaan podcastia, jossa käsittelemme Suomen suurimman lattiaurakoitsijan Heikkinen yhtiöiden osaamisalueita. Vierainamme tullaan haastattelemaan yrityksen toimihenkilöitä sekä asentajakenttää. Meillä tänään aiheena pumpputasoitestyöt ja kahvipöytäkeskustelun ääressä Tuulia ja Toomas sekä vieraana Pekka Uusitalo. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. Mikä sun toimenkuva on Heikkinen yhtiöllä? No tällä hetkellä on meillä on Oulussa toimipiste ja toimialuepäällikkönä siellä ja siellä laskiskelen sitten pumpputasoitetarjouksia ja meitä on myös muutama muu toimihenkilö siellä sitten ja heidän kanssa touhutaan. Eli Oulusta Inariin vai minne saakka mennään? Minne kattaa? Kyllä, no nyt on, kyllä ihan Inaria Muonioon asti mennään nyt, että hyvinkin laajalla skaalalla mennään. Joo. Avaatko vähän sun taustaa? Mitä sä oot tehnyt ennen kuin sä oot tullut Heikkinen yhtiölle? Joo, eli mulla on ihan asennustausta käytännössä matto- ja parkettiasennuksista ja talonrakennuksen ammattitutkinto on tavallaan niin kuin oikeastaan tällä hetkellä semmoinen ainoa ammattitutkinto ja heti kun valmistuin, niin mattotöihin lähdin ja 2006 muutin Helsinkiin ja silloin tuli eka kertaa Heikkiselle. Semmoinen 5 vuotta olin asentajana Heikkisellä ja sitten tuli takaisinmuutto pohjoiseen ja alkoi talon rakentaminen ynnä muut, niin sitten Heikkisellä ei ollut vielä kivijalkaa silloin pohjoisessa, niin täytyi sitten irtisanoutua ja olla paikallisissa yrityksissä ja sitten muutama vuosi meni ja otettiin semmoisella pienellä ryhmällä Heikkisen Jarmo yhteyttä, että meitä olisi täällä valmiina porukkaa, jos kiinnostaa kivijalka Ouluun, niin Jarmohan tuli Ouluun ja tällä tiellä ollaan sitten. Kävitte jossain Esson baarissa sopimassa. No kättä päälle siellä, siinä se oli. Joo, lyhkäisyydessään näin. Niin kuin. Aika makea juttu, että tuolla tavalla valmiilla porukalla. Joo. Meidän olisi tarkoitus tänään puhua noista pumpputasotteista. Vähän tuossa avasitkin, että niitä tarjoilet ja jonkun verran varmasti myös työmaiden kanssa tekemisissä. Aloitetaan ihan siitä, että mitä tämä niinku tarkoittaa, tämä pumpputasottaminen. Joo, eli ihan yksinkertaisuudessaan, niin no meillähän omia siiloja on, mihin tilataan irtojauhot ja siitä sitten lastataan meidän pumppurekkaan jauhot ja nehän ei ole valmiina ne tasotteet siellä, niin kuin voisi ajatella. Joskus on joku kysynyt, että onko teillä tasotteet valmiina autossa, että jauhot on siellä, mutta se ei ole valmista kamaa. Ja sitten työmaalle kun mennään, niin kytketään vesi- ja sähköliitännät autoihin ja siellä on iso kattila, mikä alkaa hämmentää tasotetta ja se pumpataan sitten. Tällä hetkellä menee Weberin tasotetta käytetään, niin minkälaisia tuotteita sieltä löytyy? No siellä on kuitutasotetta ja sitten on pikatasotetta ja sitten tämmöisiä ihan perustasotteita, mitkä on muun muassa muovimaton alle käyviä. Niin. Joo. Eli tuotteistoa löytyy jonkun verran. Mitä eroa näillä tasotteilla, mitä niin kuin tarkoittaa kuitutasote ja miten se eroaa näistä muista? No kuitutasotehan on oikein hyvä valinta tämmöisiin vaikka ajatellaan kelluviin lattioihin. Esimerkiksi lämpölattiat, jos eristeen päälle pumpataan ja kuituhan lisää sitten semmoista niin kuin vetolujutta kautta taivutuslujutta siihen tasoitteeseen. Eli jos siellä on pientä elämistä, niin se ottaa vastaan sitten sitä paremmin kuin semmoinen tasoite, missä ei ole kuitua. Eli vähentää halkeilemista. No kun te työmaalle painatte, niin minkälaisella työryhmällä te sinne menette? Yleensä on semmoinen 3 ryhmä on että mutta sitten monesti on sitten tämmöisiä niin sanottuja limuutushommia, eli mennään tämmöisellä oikein ohuella kerroksella. Niin se on semmoista aika nopeata hommaa, että silloin tarvii jopa 4 olla välillä, että siinä saa letkua kiskoa aika vauhdilla, niin kerkee kaikki tehdä omat juttusa. Niin, että se kuivuu niin nopeasti se tavara, että siinä saa niinku. Joo, tai sitä tulee sitten, kun sitä menee niin vähän, niin sitä tulee lattiaan äkkiä, niin tavallaan siinä yksi on aina letkun päässä, yksi repii sitä letkua tavallaan pois alta ja yksi on koneella, niin jonkun pitäisi kerätä myös työstä se pinta. Niin, aivan, kyllä. Miten kun viedään tasotteet työmaalle, niin paljon tällaista tavaraa mahtuu teidän autoihin?
No meillä on semmoinen puoliperävaunu pumppurekka, eli siihen menee noin 20 000 kiloa tavaraa ja sitten jos se ei riitä, niin on vielä säiliörekka, mihin menee semmoinen 35 tonnia vielä, että 55 tonnia on yleensä semmoinen aika maksimikapasiteetti kertapumppaus. Kerkeekö tollaisen määrän tasotetta pumppaamaan päivän aikana? Kyllä sen aika lailla, kun kaikki menee oikein nappiin, niin ei kauhean paljon tule ylitöitä sitten. Mites työmaalle, kun mennään, niin mitä työmaan tulisi ottaa huomioon? Mitkä ne yleensä ne kompostoimiskivet arjessa? Kyllähän siellä on, ainakin pohjoisessa, niin lämpötila on yksi semmoinen aika, varsinkin talvisaikaan, niin, ja nimenomaan pohjan lämpötila. Että siinä tulee olla tarkkana ja totta kai sitten korkoasia on yksi semmoinen mikä eli pääurakoitsijan täytyy antaa se määrävä korko, mistä me mitataan ne korkotikut sinne lattiaan. Niin ja tietenkin sitten mitä auto tarvitsee, eli paikan sille pumppurekalle ja sähkö- ja vesiliitäntä. Että siinä on ainakin tärkeimpiä asioita, mitä tulee ekana mieleen. Joo. Tuossa otit nuo korot puheeksi, niin minkälaisia kerrospaksuuksia me pumpataan? Se on eri tuotteilla erilainen. Minkälaisia ne on ne paksuudet? Kyllähän ne vaihtelee, että nämä niin sanotut limutukset, niin nehän on siellä 7-8 milliä mennään ja sitten lämpölattiossa mennään sinne 40-50 millin kerrosvahvuuksia, että joskus jopa enemmän. Miten sitten työmaalla nuo esivalmistelut? Kuka niistä huolehtii? Kuuluuko ne yleisesti työmaalle vai tehdäänkö me ne niin sanotusti etuputsi? Ja mitä täytyy huomioida tavallaan siellä työtilassa ennen kuin voidaan pumpata? No etuputseja aika harvoin tehdään ainakin tuolla pohjoisen päässä, että pyritään siihen, että kun tullaan työmaalle, niin siellä olisi mestat imuroituna ja päästään suoraan tekemään sitä omaa työtä. Että toki on näitä pohjatöitä sitten, jos on isompia urakoita, niin ollaan myös myyty että esimerkiksi joku sairaalatyömaa tai tämmöinen, niin voi olla, että tilaaja haluaa sitten yhdeltä urakoitsijalta kokonaisvaltaisen sitten semmoisen etuputsin ja lattian tasoitettuna sinne. Ja mutta jos me ei tehdä sitä työmaalla, niin kyllähän se siellä täytyy olla ne korot valmiina, mestat imuroituna ja sitten jos on tämmöisiä läpivientiaukkoja lattiassa muita, niin ne tulisi olla topparoituna pois, ettei valu sitten tasoitteet väärän paikkaan. Heikkinen yhtiötä slogani on pohjoista pintaa ja tavallaan ajatusleikki on se, että me pystytään tarjoamaan laajalla repertuaarilla erilaisia tuotteita. Niin mitä etuja rakennusliike saa, kun se tilaa meiltä kokonaisvaltaisesti paketin? Kyllähän varmasti suurimpana etuna on se urakkarajojen vähyys. Että jos siellä jotain ongelmaa tulee, niin tavallaan sitten yksi urakoitsija hoitaa sen koko lattian sitten valmiiksi asti. Että kyllä itse näen sen suurimpana etuna. Joo. Kenellä on sitten mittavastuu tällaisessa tapauksessa, jos tulee nämä tasoitukset ja lattiapinnat Heikkilältä? No tuohan on semmoinen aina mielenkiintoinen asia, että jos tulee niitä mittavirheitä työmaalla, mutta lähtökohtahan on se, että tilaajan täytyy antaa se määrävä korko sinne, eli mihin korkoon hän haluaa, että lattia tehdään. Ja sen mukaan sinne merkataan ne korkomerkit sinne ja tapitetaan se oikeisiin korkoihin. Mutta totta kai sitten täytyy myös pumpata se tasoite siihen oikeaan korkoon sitten. Että kyllähän siinä se jälkitarkastus on molemmilla tilaajalla sekä urakoitsijalla hyvää tehdä sitten, että että päästään semmoiseen yhteiseen näkemykseen siitä lattiakorosta. Miten sitten kohteessa, kun esimerkiksi puhutaan asuinkerrostalokohteessa ja yleisesti ottaen siellä on kuitenkin laattaa käytävissä ja vinyyliä sitten esimerkiksi huonetiloissa, niin valitaanko sinne sitten erilainen tuote?
Sitä on tehty kahdella tapaa, että jos valitaan 2 eri tuotetta, niin sitten monesti tehdään niin kuin, käydään vaikka asunnot ensin tekemässä toisella tuotteella ja sitten käytävät tehdään toisella, mutta se on toki sitten vaatii semmoista pientä järjestelyä, että jos 2 eri tuotetta käytetään, mutta ollaan myös tehty yhdellä ja samalla tuotteella koko taloa, mutta monesti on sitten nämä tasoitteet, mitä asuntoihin menee, niin ne on vähän semmoisia pehmeämpiä, mitkä on tarkoitettu kelluville päällysteille, niin käytävillä sitten voi olla, että joutuu ylitasoittamaan vielä esimerkiksi käsin sitten semmoisen pienen pintatasoituksen. Näetkö siinä hyötyä, että koitetaan löytää niin sanotusti halpa tasoite sinne vai voitaisiko mennä sitten vähän paremmalla tasoitteella koko kerroston läpi? No, siinä on varmasti hinta tulee kysymyksiin, että mutta kyllähän se, jos tilaajan puolelta miettii, niin sillä edullisemmalla tasoitteella ja sitten vaikka siihen tulisi se pieni käsitasoite, niin varmaan edullisemmaksi tulee. Eli se on kustannustehokas tapa. Niin, kyllä, että Jos puhutaan pohjoisen markkinasta, niin minkä verran Lapissa, niin siellä on paljon hotelleja. Miltä muuten markkina näyttää Oulun seudulla? No siellä on tulollaan on kaikenlaisia hankkeita, on tuossa lukenut Kalevaa ja muuta mediaa tuossa, niin sairaalarakennusta on vielä, siellä on iso tämä Oulun yliopistollinen sairaalaprojekti vielä kestää useamman vuoden ja tosiaan hotelleja on useita menossa nyt samaan aikaan ja muutamia kerrostaloja ja mitähän siellä olisi nyt näitä stadionhanketta tämmöistä on suunnitteilla ja sitten tämä rautatieasema-hanke uudistus sinne, niin Eli pientä nostetta voisi olla. Voisi olla, joo kyllä. Että Joo. Miten sitten näissä tasoitteissa toi olosuhteet ja kuivuminen yleensä tuppaa vähän välillä olemaan semmoinen työmaan kompastuskivi, niin kuin erilaisten pintojen kuivumiset. Miten voidaan työmaalla vaikuttaa tai huomioida ja kauan näissä ylipäätään on kuivumisajat? Näissä perustasoitteissa, jos puhutaan, niin voidaan käyttää ajatusmallia sentti per viikko karkeasti. Riippuu hyvistä olosuhteista. Eli tuuletus ja lämpötila on hyvä siellä. Silloin yleensä päästään siihen kuivumisaikaan. Mutta sitten jos puhutaan tämmöisistä pikatasoitteista, niin niissähän on sitten sillä lailla, että niitähän ei kosteus mitata ollenkaan. Vaan ne pumpataan sinne lattiaan, ne on tietyn aikaa siinä ja loppuvesimäärä, mikä siellä tasoitteessa on, niin se kuivuu kemiallisesti sitten, että se ei niin kuin nouse höyrynä ylöspäin. Se on tämä on semmoinen asia, mikä herättää monesti valvojien kanssa keskustelua, mutta näin se vaan menee pikatasoitteessa. Mielenkiintoinen pointti. Kyllä. Miten sitten toi Oulun seudulla, jos Pekalle haluaisi Heikkiselle töihin, niin mitä kautta kannassa olla yhteydessä ja minkälainen on hyvä työntekijä sun mielestä? No jos lattia-alalle haluaa, niin hyvä työntekijä on totta kai semmoinen oma-aloitteinen ja ahkera ja hyvähän olisi olla semmoista ehkä jotain ainakin remonttitaustaa tai tämmöistä, että sillain erikoisalahan tämä on kuitenkin, ollaan monenlaisten pinnoitteiden kanssa tekemisissä, niin mutta ei, yleensä hyvä asenne ja oma-aloitteisuus ratkaisee ja ihan voi sähköpostilla vaikka lähestyä tai vaikka soittaa. Ei ole väliä. Joo. Minkälainen palkkausmalli pumppareilla on? Tuntipalkkaus on tällä hetkellä käytössä. Miten sitten saneerauskohteisiin löytyy kans tuotteita? Kyllä löytyy joo, että on muun muassa näitä Weberin tuotteita, kun käytetään, niin siellä on ihan tämä niin sanottu saneerausplaano on sinne oikein hyvä. Eli pikaplaano. Se on nimenomaan tämmöisiä vähän ongelmapohjia tarkoitettu tasoite sitten. Että ja se kelpaa, minkä alle se kelpaa? Sehän lujuusluokaltaan C30, että siihen voi ihan muovimatot ja klinkkerilaatat ja
sitten PU-pinnotteetkin voi siihen päälle laittaa. Että toki siinä on se kuitu sitten yleensä kun mennään saneerauskohteisiin, niin siinä täytyy olla sitä saa myös kuiduttomana, mutta saneerauskohteessa kannattaa se kuitu laittaa sinne, että jos on epäilystä sitä pohjan rakenteesta, niin se kuitu aiheuttaa sitten pinnotteessa vähän semmoista pientä lisätyötä sitten, ne nousee sinne pintaan, niin. Mutta siihenkin löytyy sitä kikkakolmosia. Joo. Eli mitä se kuitu niin kuin vahvistaa sitä tasotetta, sitä rakennetta siellä? Joo, eli se just lisää sitä vetolujuutta ja sitten semmoista niin kuin taivutusvetolujuutta siinä, eli siihen tulee sitä, että jos pohja elää, niin se ei niin halkeile se tasotteen pinta sitten. Otetaan sitten viimeisenä kysymyksenä, niin mikä Pekka Uusitaloa motivoi? Motivoi? Mikä sua työelämässä motivoi? Mikä sut saapi hereille ja lähtemään punnertamaan uutta päivää? No kyllähän tuommoiset niin kuin, täytyy sanoa, että semmoiset isot kohteet ja sitten semmoiset, missä on vähän semmoista niin kuin, uusia materiaaleja tämmöisiä, niin se yleensä niin kuin sitten herättää sitä mielenkiintoa, että totta kai tämä peruspulkki, talon rakentamiset, tämmöiset kerrostalot, niin se on ihan kiva, kun se on semmoista, sitten kun homma rokkaa, niin se menee ihan itsestään eteenpäin, mutta nyt on ollut näitä hotellihankkeita, niin niitä on ollut ihan mielenkiintoinen laskea, että siellä on ihan, ei ole ihan tavallisia juttuja siellä. Niin siellä on vähän enemmän sitä sälää siellä sisällä sitten. On joo, ja sitten pintamaterit on mitä erikoisimpia sitten, että siellä on luonnonkivistä lähtien ja siellä on Lapin hotellissa, siellä on poronsarvia, siellä on hienon näköisiä kuvia näkee sitten valmista hotellista, niin kyllä se on ihan mielenkiintoista. Hyvä. Kiitos, kun olit täällä vähän juttelemassa meidän kanssa ja oli oikein mukava keskustelu. Kiitos, Pekka. Kiitos. Kiitos, kun kuuntelit Heikkinen Yhtiöt pohjasta pintaan podcastia. Jaksot julkaistaan joka perjantai. Seuraa meitä Facebookissa ja linkkarissa Heikkinen Yhtiöt Oy. Heikkinen. Pohjasta pintaan.